Eipä hei taas, pitkästä aikaan. Mua vähän ketuttaa, koska mä olin tekemässä äsken sitä kauan toivottua meikkivideota tästä meikistä. Ja tämä kamera sitten päätti kuvata siitä vain puolet. En nyt viittinyt sitten mennä pesemään meikkejä pois ja tehdä uudestaan. Niin ehkä teen sitten joku toinen kerta. Mutta niin kuin näette, mulla on aivan kauheat hiukset nyt. Ne ovat vaaleanruskean, oranssi, kauheat. Ja jee, mulla on juuri kasvu, se ei ikinä ole jee juttu, mutta nyt se on, koska mun hiukset on vähän kasvanut, vaikka ei millään kasva. Mutta mä taas tänään pärjään hiuksia kokeilin tätä. Se on vähän tämmönen lahtava sävy. Jep. No. Toivottavasti niistä tulee hyvät. Ainakin ne on paremmat kuin nää, sen mä tiedän. Toivottavasti mun hiukset ei vaan kuule. Mitä se mun piti? Niin, tässä on nyt taas pitkä aika. Me oltiin perheen kanssa Ahvenanmaalla, niin siellä en oikein voinut sitä videoa tehdä. Meinasin, että mä tekisin siellä, mutta kun mulla ei ollut siellä oikein hyvää kameraa. Mulla oli vaan iPhonen kamera. Ja sit mä en halunnut sillä kuvata, niin sit jäi kuvaamatta. Sitten on ollut vähän kaiken näköistä tässä. Niin positiivista kuin negatiivista, ehkä enemmän sitä jälkimmäistä, mutta ehkä me selvitään. Mutta niin, tästä syystä en ole tehnyt videoita paljon. Mut Ahvenanmaalla oli ihan kivaa. Me mentiin sinne mun perheen kanssa, mun kahden siskon, puolisen ja äidin kanssa. Ja me mentiin semmosella isolla pakettiautolta. Mä en itse asiassa tiedä, onko se kuorma-auto. Mutta se on kumminkin tosi iso silleen, että se on tosi paljon tilaa. Mentiin sinne Turkuun ja Turusta mentiin sitten lauttojen kautta ja laivan kautta. En tiedä, oliko kaksikin laivaa, en muista. Niitä oli tosi paljon, me koko ajan seurattiin. Me mentiin ensin sinne... Mikä se pieni saari? Nyt kumminkin siellä oli vaan 120 asukasta. Ja mun mielestä aika tyhmää, tiiäksä, kun sen takia kun siellä on vähän asukkaita, niin sä et pääse sieltä saaresta pois, ellet sä nuku siellä yhtä yötä. Sä et voi jatkaa suoraa matkaa, ellet sä Ahvenanmaan kansalainen tai töissä siellä. Ja se on mun mielestä niin pebasta, että niin sä lähdet lomalle ja sit sun on pakko tehdä jotain. Sä et pääse kotiin, sä et pääse mihinkään, ellet sä tee näin, koska turismia pitää tukea. Sinänsä ei järkevä, mutta kaikki, jotka menee sitten läpi, siellä on hienoja sellaisia tosi pieniä kauppoja tälleen. Kaikki haluaa käydä jossain siellä katsomassa. Tai suurin osa uskon. Ne ostaa sieltä, vaikkei ne jäisi sinne yöksi. Niin miksi siinä voi vaikka näyttää niinku kuitteja siitä, että mitä sä oot ostaa? Vaikka silleen, että sun pitää ostaa vaikka 50 jotain tai yli tommonenkin olisi järkevämpi juttu kuin se, että sun pitää siellä olla yötä. Niin. Mutta. Mitäs mulla oli asiat? Sitten me jatkettiin sieltä taas lauteella ja mentiin tälleen ja kesti kauan. Mutta oli ihan kivaa reissaa, me oltiin yksi yö siellä. Niin, Kyökkär, joku tämmönen. Mä ostin sieltä pienestä käsityöliikkeestä tämmöisen. Se on pieni talossa lukee Kyökkär. Se on avaimenterä, käsitteet. Kaikki talot oli siellä tämän näköisiä. Siellä ei ollut mitään modernia. Mutta se oli ihan kiva paikka. Ja siellä oli ihania kirppiksiä. Mutta niin, mitä mun piti sanoa? Sitten me käytiin aika monen leirintäalueella ja nähtiin yhden sirkuksen niitä eläimiä, mutta se oli aika surullista. Ne oli aika huonosti kohdeltu ja ne oli niinku ihan sikaväsyneitä, niillä ei ole paljonkaan aikaa nukkuu. Joten ne oli tosi väsyneitä. Ja sit niillä oli haavoja ja osa hevosista oli kasvanut teks luitty silleen pois tai ulos kehosta kaikkea. Se oli aika surullista. Mutta ei
oikein voi mitään. Mä en voi ottaa heppoi kuuleman mukaan. Mä sanoin äitille, että mä haluan kaikki hepat pelastaa, mutta en mä sit saanut. Ne ei olisi mahtunut meidän autoon. Muutenhan mä tietenkin olisin voinut. Mutta sitten me syötiin eväsruokaa. Me tehtiin retkikeittimellä. Minä kokkailin. Mulla oli kivikeittiö yhdessä rannassa. Se oli hieno. Ja sitten mä kävin uimassa, niin kuin pitää. Ja me saatiin, tai mun puolisa... Haukutta. Niin, mun puolisa kalasti hauen ongella. Mä sain ekaa kertaa elämässäni maistaa haukea. Se oli nam. Miten muuta? Oli kiva nähdä siskoja pitkästä aikaa. Sitten me oltiin siellä semmosissa... jossain kiipeilytelineissä semmosissa lasten jutuis. Minäkin ihan kympin siellä pyöriskelin. Sitten siellä oli joku ehkä mun ikäinen sellainen mieshenkilö, poikahenkilö, joku tämmönen semmonen mikä se on? Joku semmonen vartija. Vartioi niitä semmosia leirintäalueita. Se kattoo vähän silleen, että mitä helvettiä. Sitten mä vaan sanoin, mä oon turisti. Ihan kun se jotain, mä olin Suomessa kumminkin, mutta sen tuntui, että olisi ulkomailla, kun mä en ikinä käy missään. Ja kun siellä ei puhuttu muuta kuin ruotsia. Mut se oli ihan kiva reissu, mut tuli ihan kauhean ikävä raksuu. Ja oma sänky, tai se on mun sänky, se on mun poikustelun sänky, mutta se on nykyään munkin sänky. Mut oma peitto ja oma tyyni. Kaikki muut oli ottanut matkalle, niin mä luulin, että ne ottaa makuupussit. Mä lähdin pyörällä Keravalle joku itse 10 kilsaa pyöräilemään, että mä saan yhden fucking makuupussin sinne matkalle. Niin ei, kaikki oli ottanut ne ihanat tyynynsä ja peittonsa. Sitten mä nukuin sieltä siinä sahilipussissa yksin. Niin, sit me nuuttiin teltas mun siskojen kanssa ja mun vanhemmat joku autos. Kelatkaa kuin tylsimyksiä oikeasti. Menee retkelle ja nukkuu autossa. Nukkukaa teltassa. Se on niinku the thing. Ding. Ding. Osaan puhua. Mutta. Ei kai minulla nyt sieltä tätä muuta. Minun pitää mennä tekemään banaanikinuskipiirakkaa ja ruokaa. Ajattelin tehdä, kun katsoin Jane Jolterin. Niin sit mä päätin, että mä voisin tehdä shaman kaltaista ruokaa, niin mä teen semmoista rosmariinikana. Sitten mennä tämän siihen tulee semmonen padetut tomatit. Sitten sinne tulee maltat, jeli ja kaikki tämä juttu. Ja sitten tulee... Mitä tulee? Sitten tulee pesto vastaan. Vihanneksilla on vähän spinaatsia. Ja papuja. Vihreitä tanko... tankopapuja. Niitä semmosia. Mikä tää oli? Kun niitä oli tältä. Mä oon vähän sekasin. Mä sain energiaa siitä, että kun mä oon ollut aika masentunut tässä. Niinku ihan real shit. Mut mä sain nyt vähän energiaa, kun mä sain aikaiseksi sen, että mä laitoin tai suoristin mun hiuksia ja laitoin leikkiä. Niin tuli vähän energiaa siitä. Koska on ollut aika itsetunto-ongelmia aika paljon ja mä oon vaan myksännyt ja mulla on ollut hiukset ihan sekasin ja kiinni koko ajan ja... Tuoli keikkuu, tuu. Niin, ja meikittä olen ollut monia viikkoja. Ihan hyvä sekin kai. Välittää. Mutta... Jos mä sitten tekisin sen meikkivideon sitten, kun sen onnistuu, niin tässä pian. Ja niitä kokkausvideoita, kunhan mä nyt keksin, että mitä helvattua teen teille. Tai teen, mistä teen. Mä koko ajan katon tohon, koska mä oon häiritse, kun mä näen itteni. Mun tää seuraavalla kerralla kääntää toi pois. Mä en näe tätä linssiä nyt jostain tätä kameraa niin kun silleen kunnolla. Ja sit mun kutimet katsoo. Mutta näemme taas pian. Toivottavasti
mun pitää ottaa itse niskasta kiinni ja tehdä videoita enemmän.